Morjes! Tässä on teille pieni videopostaus hevosen selästä, niin kuin huomaatte tuosta kuvasta. Me ollaan Hurmurin kanssa täällä maastossa, täällä vähän sataa vettä. Ei ihan keretty kuivana kotia. Tämmöstä tällä kertaa perjantai. Tästä tallilta kun mä pääsen, niin pitäisi mennä kotia vähän vaihtaa vaatteita ja sitten tonne jäähallille pitäisi suunnata järkkäriksi, järjestyksen valvojaksi. Sieltä sitten taas suoraan toisiin töihin, eli tähän minun karaokejuontohommaani Tervajoelle asti. Sinne 1:30 asti ja sitten onkin lauantai-sunnuntai vapaata ja huomenna olisi yksi keikka, Brupsin keikka tuolla VDD, eli Vaasa Drinkin Duck Barissa. Sinne huomenna olisi tarkoitus mennä ja tämmöstä. Hello. Mä nyt en viitti enää hirveästi kuvata, koska tää mun puhelin vähän kastuu, kun täällä sataa. Adieu!